Bittiketun digikoulu on valmis selainpohjainen tehtäväkokonaisuus alakoulun oppilaille, suoraan digiosaamistavoitteiden pohjalta. Oppilaat työskentelevät itsenäisesti, joten opettajalle jää aikaa ohjata ja tukea. Ei rekisteröitymisiä, ei asennuksia, ei mainoksia, kaikki toimii yhdellä lisenssillä ja kaikissa laitteissa. Digikoulu tuo selkeyttä arkeen ja digitaaliset lisäkädet luokkaan. Digikoulu kattaa alakoulun digiosaamistavoitteet, mutta ei jää pelkäksi teoriaksi. Mukana on pelejä, tehtäviä, ohjelmointia ja luovaa tuottamista, selkeästi ja visuaalisesti. Tehtävät on suunniteltu niin, että oppilaat voivat työskennellä itsenäisesti. Tämä vapauttaa opettajan aikaa kohdennetumpaan ohjaamiseen. Premium-versiossa mukana on myös opettajalle valmis materiaalisetti, oppaat, projektit, leikit ja tuntisuunnitelmat. Säästät suunnittelutyössä ja pääset suoraan opettamaan. Digikoulussa on mukana myös kevyet teksti- ja diaeditorit. Niiden avulla harjoitellaan kirjoittamisen, muotoilun ja esittämisen perustaidot suoraan digikoulun sisällä. Tavoitteena on antaa oppilaille selkeät valmiudet siirtyä myöhemmin yleisesti käytettyihin ohjelmiin, kuten Google Docs tai Slides. Digikoulu tuo digitaaliset lisäkädet luokkaan. Valmis, selkeä ja kentällä testattu ratkaisu. Tutustu osoitteessa bittikettu.fi/kokeile.